Tube, Eukki DLPVP ja Onni Kultanen ja Luka Suominen. Ei ole! Mä oon Kala. Yes! Ei ole! Mä otan ton... Pelaa siis meillä Otaks mä pelaamassa. Mac vai Meillä pelaamassa. Meillä pelaamassa! Ei ole. Siis meillä. Sitten me pelataan SSX. Tämä on siis lumipeli. Joka on tosi vanha. Tää on todella... Trick mode. Niin, mulla on toi trick-modi. Olen siis ostanut. Siis saatiin tää ilmaiseksi. Kun me oltiin yhdet ekat tänne ostosta. Niin toi oli meidän trick-modi. Tää pitää ladata siis erikseen. Tää ostettiin joku parikymmentä maksoi. Tää oli aika uusi silloin. Tää on 2010 tehty tää peli. 2011. Ai niin. Mä sekosin. Nyt mä pääsen oveen! Toi Gerindi Ja on sit tänään tuli uusi päivitys, joten me päätettiin, että me pelataan tätä peliä. Tää tyyppi, ne erotti tätä, tää ei oo tää. Uudessa päivityksessä tuli yksi tyyppi, mikä maksoi Niin mä en ottanut siitä. Mä otin tän Mac. 900 000 ja Niin. Terikki! Terikki! Niin, ja sä sait melkein noin trikyt. Mitä se on ne tettuna. Mä otin Nyt me tuulipuot pelataan ihan okosti. Eero siis pelaamassa tällä hetkellä, toi mun pleikkari. Yeah. Pian tulee server. Niin se tulee kohta. Tää on se on siis tuli uuden päivityksen mukana. Se uusi musa. Sitten tuli yksi toinenkin mukaan tää ei tää tuli. Toi nyt Törikit. Toi trikkimusa tuli tänään. No tänään sit päivitys. Ui mä grindasin puussa. Sehän on halkkaa vai? Niin on. Trikki. Tää tuli myös tänään. Bileet siis. Kanamies tossa on Eukki. Tossa olisi tullut vielä tavisterikit. Siis ne ei oo meidän aidot nimet. Jos aito nimi olisi Kanamies ja DNP. Niin, mut nää on meidän tube-nimet. Me ei kerrota vielä meidän omia nimiä. Ne vasta kerrotaan. No Eeron... niin siis Eukin oikea nimi on melkein sama se feikki-nimi, no mun ei lähästä. Voitteko, jos te käytte Onni, mun kanavan, niin sieltä näette jo helposti mun nimi. Sen nimi on Onni Kultanen, mutta toi aikoo vaihtaa. Se on, muistakaa, että se ei toimi aina. Se joillain toimii, kaikilla se ei vaan toimi. Se Me murhataan tuo jätkä! ei murhata. Siis Luka on tuolla, valkoinen ja pelaa. Mä pelaan yksi K12 kauppeli. Ei se oo kauhu, se ei oo yhtään kauhu. Se on vaan zombipeli. Se on vaan ulpoille peli. Sä oot urpo! Nyt voltti, ei, en mä kerro. Noin. Se ei oo Nyt me voidaan lopetella vai kummin Onni haluaa?